Tervetuloa kiertotalouden maailmaan, missä resurssit saavat uuden elämän ja liiketoiminta kukoistaa kestävällä pohjalla. Yrityksille kiertotalous tarjoaa monia mahdollisuuksia uudenlaisiin liiketoimintamalleihin. Palvelupohjaiset ratkaisut ovat yksi tapa hyödyntää kiertotaloutta. Sen sijaan, että myytäisiin ja omistettaisiin tuote, yritys tarjoaa palvelun, joka perustuu tuotteen käyttöön, kunnossapitoon ja uudelleenkäyttöön. Toinen esimerkki on tuotteiden korjaus uudelleenkäyttöön. Sen sijaan, että heittäisimme käytetyt ja rikkoutuneet tavarat roskiin, ne voidaan korjata ja muokata uusiksi tuotteiksi. Kierrätysmateriaalien hyödyntäminen on myös tärkeä osa kiertotaloutta. Vanhat ja ylimääräiset tuotteet ja materiaalit voivat olla arvokkaita raaka-aineita uusille tuotteille. Kiertotalouteen perustuvien liiketoimintamallien avulla yritykset voivat säästää resursseja, vähentää jätettä ja samalla luoda uutta liiketoimintaa. Kiertotalous ei ole pelkästään ekologisesti kestävää, vaan myös taloudellisesti kannattavaa. Lineaaritalouden aika on ohi. Tulevaisuuden liiketoiminta on vastuullista. Ole osa kiertotaloutta, ole osa ratkaisua.